On astu tarinaan ohjelman aika. Tänään matkaamme Ari Korolaisen tarinaan. Savolaispoika saa elämässään kokea monenlaisia mullistavia muutoksia, jotka kasvattavat hänet vaikuttajaksi, joka omassa elämässään voi olla siunaukseksi sadoille, jopa tuhansille ihmisille. Ari Korolainen, tai niin kuin varmaan sinun kotipaikalla Savossa, eli Kuopiossa sanottaisiin Korolaisen Ari. Millainen oli, kun sä synnyit 71, niin minkälainen oli 70-luvun Kuopio ja tuo maisema, missä sä ensimmäiset vuodet vietit? No ihan ensimmäiset vuodet vietin Kuopion Saarijärvellä, ja sitten sen jälkeen muutettiin perheen kanssa Inkilänmäelle, joka toimi itse asiassa lähes 15 vuotta sitten tämmöisenä kotialueena. Asunut Kuopiossa tämmöisessä kerrostalolähiössä. Ja jos Kuopiota mietin, niin 70-luvulla Kuopio oli vahva jalkapallokaupunki ja Puijon torni ja Kuopion tori oli ehkä niitä selkeitä maamerkkiä. Ja toki Kallaveden läheisyys upeine maisemineen niin oli jäänyt lähtemättömästi edelleenkin mieleen. Mainitsit tuon, tänäänhän Kuopio taitaa tuntea jääkiekosta ja Kalpasta, mutta sanoit jalkapallokaupunki, niin mistä tämä jalkapallokaupunki näin voimakkaasti nousi? Mieleen. No, itsekin tullut junnuvuosina vähän jalkapalloa potkittua, mutta Kuopiossa oli silloin 70-80-luvulla, niin taisi olla 3 SM-liigassa pelaavaa joukkuetta, oli Kupsi ja Koparit ja Elo. Ja siinä sitten kaveriporukalla vähän aina arvottiin, että mitä joukkuetta aina milloinkin kannatetaan. Ja kyllä keltamustat jäi päällimmäiseksi voittajaksi aika usein. Oliko siellä muuten tällaista niin kuin jalkapallo ihan fänikulttuuria, että oli vaarallistakin olla toisen joukkueen kannattaja, vai oliko se enemmän vielä rehtiä urheiluhenkeä? No ei varmaan siinä mielessä semmoista fänikulttuuria, mitä maailmalla tänä päivänä on, mutta kyllä meillä sanotaan, että silloin ala-asteiässä niin pakko oli valita oikein väriset verkkarit jalkaan, että pysyy tavallaan kaveripiirissä niin kuin oikeassa seurassa. Millainen sulla lapsuuden perhe oli? Isä, äiti? Isä, äiti, ja mä olin perheen ainut lapsi. Ahaa, sulla oli tämmöinen etuoikeutettu asema. Kyllä. Sulle elämässä varmaan 5 ensimmäistä vuotta oli loistavia. Jäikö mitään mieleen, niin kuin tapahtui teidän perheessä jotakin? Mikä oli semmoinen kohokohta tai sellaiset hetket, jotka on jättänyt hyviä muistijälkiä sun sisäiseen maailmaan? No ehkä suurimpana semmoisena muistijälkenä on jäänyt isän kanssa matkat aina Kuopion torille. Isä oli vuorotyössä, hän kävi VR:llä töissä ja sitten aina päivisi saattoi pikkupojan napata autoa ja Datsunilla 100 A:lla ajettiin torin kupeissa ja käytiin lihapiirakat purasemassa siinä torilla, niin se on jäänyt vahvana semmoisena erittäin myönteisenä muistijälkeenä tuonne mieleen. Kenenkä lihapiirakoita söitte? Hanna Partasen. Joo, ei niitä varmaan muita Kuopiossa voisi syödä. Sä toit kuvankin ja olette isän kanssa. Missä te olette tässä kuvassa, niin menette jotain rinnettä ylöspäin? Joo, Puijon pujottelurinnettä juostaan siinä isän kanssa perätysten. Hyvin turvallinen fiilis, isä juoksee pojan perässä. Eli tämmöistä ihan mäkitreeniä. Kyllä. Minkä ikäinen sä oot tässä kuvassa? Varmaan 4 ikäinen noin suurin piirtein. Ihan tarkkaa tietoa mulla ei ole, mutta että 4 kieppeillä. Sitten seuraava kuva voitaisiin ottaakin, niin se on aika surullinen ja se on isän hautajaiset. Sä oot 5-vuotias. Mitä merkkas, kun näin tärkeä henkilö poistuu? Se oli kyllä äärimmäisen kova isku kaikin tavoin. Toki 5 vanhana tajuskaan heti sitä tilanteen tavallaan niin kuin lopullisuutta, mutta kyllä se oli semmoinen erittäin iso muutos, mitä siitä sitten lähti. Ja niin kuin tuossa kuvassa niin kuin näkyy, niin
siinä pikkukaveri ottaa jo vähän niin kuin asentoa ja semmoista fiilistä, että tuota, pakko kai tästä eteenpäin mennä vaikka hammasta purren. Mm. Jättikö se mitään jälkeä sun sielumaailmaan? Ootko jälkeenpäin, niin kuin sä oot joutunut paljonkin asioita miettimään, niin muistatko tai havaitsetko, että olisi jäänyt joku jälki? Kyllä sitä varmaan tämmöinen, sanotaan, selviytymisen pakko tai semmoinen, että aina niin kuin asioihin on löydyttävä ratkaisu, joka edelleenkin vähän niin kuin leimaa omaa ajattelua. Ja hyvin pitkälti se varmaan tulee tuolta noista tilanteista. Tuon jälkeen, kun isä kuoli, niin monessa asiassa joutui ottamaan jo vähän isompaa roolia kuin mitä normaalisti viiden ikäinen ottaa. Niin ehkä siitä on jäänyt vähän semmoinen tietynlainen traumakin päälle, että tuota, kaikista pitää selvitä. Joo. Tänä päivänä ihmiset ei törmää oikeastaan kuolemaan. Saattaa olla aikuisiällä, kun ensimmäistä kertaa joku läheinen kuolee, niin tuota, ei sulla ole mitään pelkoja jäänyt tai muuta kuolemaan nähden. No kyllä sitten semmoinen pelko jäi, että oikeastaan se liittyy siihen, että ei oikeastaan omaan kuolemaan, vaan lähinnä sitten äitin kuolemaan. Että tuota, pelkäsin sitä, että entäs jos äitikin kuolee. Joo. Ja tuota, siitä tuli sitten sellainen aika vahva taakka pariksi kolmeksi vuodeksi. Että tuota, mulla tuli vähän sellainen jonkinlainen syndrooma, että mun on suojeltava äitiä. Joo. Ja tavallaan pelko siitä, että entäs jos jään orvoksi. Ja ehkä liittyy myös tähän ajatukseen, että tuota, että mun on pidettävä ikään kuin langat käsissä. Ja no, sulla oli omat selviytymiskeinot ja jos oikein on tehnyt pohjatyöt hyvin, niin äsken jo vähän mainitsitkin, että jalkapallo tuli sun elämään. Joo. Ja urheilu yleensäkin. Kyllä, urheilu tuli aika varhaisessa vaiheessa, että meillä oli aktiivinen tämmöinen pihaporukka. Siinä oli nuorempaa ja vähän vanhempaa nuorisoa ja siinä sitten vanhemmat järjesti aina pihakilpailuja nuoremmille. Siellä oli pihan olympialaiset aina sekä talvella ja kesällä ja oikeastaan sitä kautta syntyi semmoinen rakkaus urheiluun. Ja siitä sitten isolla kaveriporukalla myös sitten jalkapallokentälle tie löytyi Kettulanlahteen ja sieltä KuPSin väreihin sitten pelaamaan jalkapalloa. Oliko teillä näitä, kun on tämmöisiä Evertoneja ja muita noissa monissa, niin oliko teillä joku nimi? KuPSin Puumat. Puumat, eli joo, teillä on jotkut eläimet sitten. Kyllä. Joo. Tuota, tulee tässä välähtää vaan mieleen semmoinen, että oliko ketään aikuista miestä, joka olisi ikään kuin tullut korvaamaan ja antanut sulle miehen mallia, kun isä puuttui? Oikeastaan neljä. Et ihan äidin veli, eli mun eno, oli hyvin, hyvin merkittävässä roolissa. Ja ukki, eli iso isä, niin ikään tuota miehen mallina toiminut. Ja sitten nämä valmentajat, niin jalkapallon puolella kuin sitten myöhemmin yleisurheilun puolella, niin kyllä ne on ollut tuota sellaisia isän malleja ja korvikkeita hyvin, hyvin pitkälti ja antaneet myös sellaista osviittaa siitä, että mitä on olla suomalainen mies. Joo, no vielä palaan tuohon, kun se on kumminkin aika iso asia tuo isän poismeno, niin miten sun äiti selvisi sun mielestä, kun ajattelet jälkikäteen? Näin jälkeenpäin katsottuna, niin kyllä se oli useiden vuosien sellainen tavallaan harmaa verho ikään kuin meidän perheen yllä. Että tuota, lukemattomia kertoja muistan, kun kotiin sitten pihalta saavuin syömään, niin äidin löysin keittiöikkunassa seisomassa ja katsomassa ikkunasta ulos. Ja tuota, tiesin, että äiti nyt suree ja itkee, itkee miestänsä. Ja tuota, kyllä se oli tietyllä tavalla aika rankkaa nähdä se äidin aika pitkäänkin kestävä surun aika. Ja menikö äiti uusiin naimisiin koskaan? On mennyt sitten myöhemmin, eli mä olin silloin jo itse lähes 17, että on löytänyt sitten kyllä elämän kumppanin. No vielä tuommoinen, kun tätä sukupolvea sanotaan isättömäksi sukupolveksi, niin mikä oli se sisäinen tunne, kun jos ajatellaan, että sanotaan, että sä olit isätön, niin mitä se sulle oli niin kuin sisäisesti? Mitä sä koit sen? No kyllä se oikeastaan isättömyys oli tavallaan semmoisen tuen puutetta ja sitä hyväksynnän hakemista. Ja kun sitä ei siitä läheltä saanut, ei ollut isää ja oikeastaan nämä kaksi asiaa tulee niin kuin silleen mieleen. Eli tämmöinen hyväksynnän hakeminen ja tuen hakeminen oli niitä, jotka niin kuin tietyllä tavalla jätti kyllä semmoisen oman aukon tuonne omaan sisimpään. Joo.
16-vuotiaana sulle tapahtui jotakin, joka kuitenkin muutti koko sun elämän. Ja kaksi kysymyssanaa, miten ja missä? Joo, oma elämä oikeastaan sitten vyöry tuohon ikään 16 aika tämmöistä normaalia tapaa. Eli siellä oli urheilu hyvin merkittävässä roolissa ja yläastetta käytiin ihan niin kuin normi tuota nuoriso käy. Ja sitten oikeastaan mun elämän semmoinen merkittävä vaihe tapahtui sitten just tähän yläasteelta pääsemiseen. Eli päästötodistuksen sain kouraan ja palasin sitten onnellisena kotiin. Ja siinä samaisena lauantaina sitten äiti esittää hyvin tiukan kysymyksen ja sanoi, että Ari, lähetkö kirkkoon? Ne. Ja mulle se oli vähän niin kuin semmoinen isku vasten kasvo, että mitä, minäkö kirkkoon? Meidän perhe ei niin kuin tälleen kirkkoasioita ollut harrastanut tai käyty muita kuin häissä ja hautajaisissa ja ehkä muutamissa joissakin muissa tilaisuudessa. Ja se oli niin kuin hyvin hämmentävä kysymys ja rupesin miettimään sitä, että miten tästä tilanteesta pääsee luovimaan pois. Mutta niin sitten löysin itteni saman viikonlopun sunnuntaina Kuopion Vapaakirkosta istumasta sillä peräpenkistä ja kattelin kengän kärkeä ja ajattelin sen tilaisuuden alkuosan, että voi että kun tämä loppuisi. Ja semmoinen häpeän tunne oli tuolla sisimmässä, toivottavasti kaverit ei saa koskaan tietää, että korolaisen poika on ollut kirkossa, että mainehan siitä menee. Mutta sen tilaisuuden aikana oikeastaan eka kerran näin jälkeenpäin ymmärsin, että kuulin evankeliumin silleen selkokielisesti selitettynä, että Jumala rakastaa mua. Ja se viesti oli oikeastaan niin vallankumouksellinen mulle, isättömälle pojalle, että mä tajusin, että mua rakastetaan. Mm. Ja se Jumalan rakkaus ei ollut vaan pelkkää tämmöistä niin kuin sanojen helinää, vaan siihen liittyy myös hyvin konkreettinen Jumalan teko, eli Jeesuksen lähettäminen tänne ja Jeesuksen kuoleminen. Ja tuon evankeliumin ääressä olin päässäni, kelailin sitä kovasti sen tilaisuuden ajan. Ja sitten sen tilaisuuden loppuosassa oli tällainen mahdollisuus, että jos täällä on joku, joka haluaa elämänsä Jeesukselle antaa, niin nyt se olisi mahdollisuutta toteuttaa. Ja siinä sitten kävin sellaista sisäistä kamppailua ja tajusin tietyllä tavalla, että näin kuvainnollisesti ajauduin sellaiseen tienristeykseen, jossa on niin kuin mahdollisuus valita elämässä nyt suuntaa ja tähän Jumalan tarjoamaan pelastukseen. Mulla nyt on niin kuin mahdollisuus tarttua kiinni tai antaa sitten sen mennä ohi. Ja siinä tilaisuudessa ihan oikeastaan tietämättä juuri tämän enempää, että mua rakastetaan ja Jumala on valmistanut pelastuksen Jeesuksessa mulle, niin tein tämmöisen uskon päätöksen, että mä haluan vastaanottaa Jeesuksen omaa elämääni. Ja se fiilis sen jälkeen niin oli kyllä huikea. Vähän kuvainnollisesti sanottuna se oli vähän kuin olisi heittänyt sellaisen raskaan taakan tai repun harteilta ja oli sellainen hyvä fiilis. Sä olit 16 ja kumminkin koit tällaisen tunteen, niin kuin vapautumisen. Kyllä. Mitä muuta se vaikutti sun elämään? No toki se antoi sellaista elämän perustaa. Urheilukuviossa jatkoin vielä siitä parisen vuotta eteenpäin, mutta kyllä se antoi sellaisen levon. Myös ihan näihin oman elämänkin viitekehystä, kun katsoo taaksepäin, niin myös tämä kuoleman läheisyys jo sieltä lapsuudesta lähtien tietyllä tavalla ollut tuttu, niin tavallaan sellainen tietoisuus siitä, että nyt jos mä kuolen, niin mulla on asiat Jumalan kanssa kunnossa. Se toi sellaisen perusturvallisuuden. Joo, kuoleman pelko hävisi siinä. Kuoleman pelko hävisi, kyllä. No, vielä pakko kysyä, kun sä tulit noin niin kuin umpimetsästä tuohon hengelliseen tilaisuuteen, niin mikä siellä oli sun mielestä outoa, jos oli, ja mikä oli sellaista, joka niin kuin veti puoleensa? Mulla oli uskovista kuva niin kaveriporukassa, ehkä sitten jossakin yhteydessä jopa ajatuksiakin vaihdettu, että uskovaiset on sellaisia tiukkapiposia, outoja otuksia, mutta siinä tilaisuudessa uteliaana savolaispoikana, kun zoomailin sitä kirkkokansaa, niin tein sellaisen havainnon, että hyvän aika. Nämä on itse asiassa ihan normin näköistä porukkaa. Ja jotenkin se ilmapiiri, se semmoinen levollisuus ja ilo ja rauha, mikä tavallaan siitä niin kuin oli aistittavissa, niin teki kyllä syvän vaikutuksen. Sitten alkaa tämmöinen aikuisuuden vaihe sun elämässä ja sä menit tosi nuorena naimisiin. Minkä ikäisenä? Olin pikkasta vajaa 19. Joo, no mites tämä puoli järjestyy?
Missä tuota, nämä uskovaiset niin kuin löytää toisensa? Onko teillä joku oma palsta tai tapahtuma tai missä te kohtasitte? Vaimoni tapasin tuota ihan, oltiin molemmat tämmöisiä seurakunta-aktivisteja niin kuin nuorten kuvioissa. Et siihen aikaan nuorten kanssa tehtiin monenlaista. Käytiin Kuopion torilla laulamassa ja tuota, pidettiin teetupaa ja sitten oli toki näitä nuorten toimintaa muutakin. Ja siinä sitten aloin jossakin vaiheessa zoomailemaan ja toteamaan, että tuossa on hyvännäköinen tyttö. Ja sitten rupesin kirjoittelemaan. Muutamat runot tullut kirjoitettua siihen aikaan sen jälkeen. Ei ole runosuoni kukkinut. Siis ihan omia runoja? Ihan omia runoja. Oho, no niin. Että tälleen aika vanha-aikaisesti. Muistan tämmöisen runon tuikanneeni tuota, nykyiselle vaimolle, niin silloin ensimmäisen kerran niin tuota, oltiin muistaakseni nuorten illasta lähdöstä pois, niin lykkäsin sille vähän niin kuin hätäistä. Tuossa sulle luettavaa. Siitä se sitten lähti. Joo. Sä opiskelit ja varmaan tämä urheilutausta niin tuota osittain vei tuohon kuntohoitajaksi ja sille puolelle. Ja sulla on, näytäpä vähän sitä piikkariakin, kertoo siitä, että lähdöt on ollut. Mitä matkoja sä juoksit yleensä tai tuossa liikaa? Ihan loppuaikoina juoksi 400 metriä ja 800 metriä. Että tuota, löysin itse asiassa tämän piikkarin nyt 24 vuoden jälkeen tuolta kellarikopista. Että tuota, oli ihan hauska palautella myös mieleen tässä. Miten sä pärjäsit? No Kuopiossa, tai tuota, Kuopion Pohjois-Savon tuota, läänin alueella, niin olin 800 metrillä niin, tuota, piirin mestari. No niin. Että tuota, pojat 16 sarjassa, että tuota, Iisalmessa piirin mestaruuden nappasin yhtenä kesäpäivänä. Eli sieltä tuli varmaan tämä kuntohoitaja, tämmöinen fysioterapeuttikuvio, mutta se ei riittänyt. Oliko kaipuuta johonkin muuhun, koska mulla täällä lukee nuorisotyö. Mitä se sulle merkkasi ja miten sä siihen ajaudut? Joo, tuota, armeijat tuli käytyä ja kuntohoitajaopiskelut käytyä siinä tuota, heti melkein naimisiin menon jälkeen. Ja tuota, niin kuin kerroin tuossa äsken, niin aktiivisesti seurakunnassa mukana vaimoni kanssa oltiin. Ja tuota, siihen aikaan 90-luvun alkupuolella sitten tämä paljon puhuttu lama iski armeijan jälkeen sitten muutamia kuukausia työttömänä olin. Ja oikeastaan siihen liittyi sitten sellainen mielenkiintoinen tilanne, että tuota, seurakunnassa eräänä sunnuntaipäivänä sitten tämmöinen johtava henkilö tulee sitten kysymään Jumalan palveluksen jälkeen, että Ari, voisitko tulla meille nuorisotyöhön, että me ollaan ajateltu, että nyt olisi seurakunnassa korkea aika vähän satsata nuorisotyöhön. Ja tuota, ihan tälleen, toki semmoista pientä sisäistä kutsumusta on jo ihan sen lähestulko heti sen uskoontulonkin jälkeen. Halu tehdä jotakin Jumalan valtakunnan hyväksi on ollut aina sisimmässä, mutta tämä oli niin kuin tavallaan sille pyyntö, johon niin kuin oli helppo tarttua kiinni ja lähteä sitten nuorisotyötä Kuopiossa tekemään. Ja se on tuonut sut myöskin ihan näihin päiviin asti tällä hengellisellä rintamalla. Kyllä. Mutta tuota, otetaan semmoinen kuvio sun elämässä, että sun lapsi on, te olette saanut lapsia ja sun lapsi on 1-vuotias ja sulle käy tuota, tai se käy todella lähellä kuolemaa. Meillä on kuvakin tuosta lehtiartikkeli, niin tuota, kerropa tästä tapauksesta ja minkälaisen jäljen se jätti sun mieleen ja sydämeen? Joo, silloin elettiin vuotta 1995 ja tuota, asuin silloin Kuopiossa Rypysuolla. Siinä naapurikerrostalossa asui kanssa itteni ikäinen nuori karpaasi ja tuota, siinä sitten ystävystyttiin ja mulla oli muutamia vuosia aikaisemmin tullut hankittua tämmöinen intiaanikanootti, jolla tuli sitten kallan vedellä vähän meloskeltua. Ja niin sitten houkuttelin tämän naapurin kaverin kanssa, että, tuota, että lähdepä melomaan, kun jäät lähtee kallavedestä, niin tuota, hyppää kanootti, niin käydään pienellä kiertueella. Ja se kiertue tosiaan meinasi jäädä kyllä viimeiseksi kiertueeksi. Että, tuota, se oli toukokuun 17. päivä vuonna 1995. Oikein tuulinen päivä, jäät juuri lähtenyt kallavedestä ja tuota, siinä sitten harjoiteltiin ja opetin kaverille vähän tätä melonnan saloja ja sitten oltiin paluumatkalla tulossa erään ison tämmöisen ulapan läpi ja tuota, siinä sitten vähän hätäpäissäni oli vaimolle sanonut, että kello 18 mä oon kotona ja kiire,
kiire pukkas. Ja sillä paluumatkalla tehtiin sitten oikeastaan pari virhettä ja niin se sitten meidän kanootti sillä isolla ulapalla kovan tuulen vaikutuksesta ja näiden virheiden myötä niin sitten kellahti nurin ja tuota, siellä sitten jääkylmässä vedessä alkaa tämmöinen elonjäämiskamppailu ja tuota, tämmöinen taistelu kohti rantaa ja tuota selviytymistä. Ja se oli huikea tilanne tietyllä tavalla, kun jossakin vaiheessa sillä matkan aikana siellä kylmän veden kourissa, kun näkee omat kätensä siellä veden alla liikkumassa, mutta tuota, ei tunne omia käsiään kuitenkaan. Ja silloin oikeastaan ensimmäisen kerran kourassa sellainen pelko, että entäs jos mä kuolen? Mm. Entäs jos en pääsekään sinne rantaan? Ja tuota, siinä apua huudeltiin ja yritettiin sellaista räkärooliä mennä eteenpäin vähän niin kuin Johnny Weissmuller aikanaan. Ja tuota, liikettä ei näkynyt rannalla mitään ja sisimpään hiipii sellainen tietoisuus, että tämä voi jäädä nyt tähän tämä elämän matka. Toisaalta taas siinä oli toinen puoli, sen epätoivon rinnalla oli myös semmoinen vahva kokemus kyllä siitä, että jos tämä loppuukin, niin ei se mitään. Mm. Mulla on asiat Jumalan kanssa kunnossa ja nämä uskoontulo ajat nousi hyvin vahvasti silleen filminauhana siinä mieleen ja tavallaan sellainen peruslepo tuli kuitenkin, että tuota, no kyllä Jumala mut tästä kotiin korjaa ja myös sitten varmaan vaimosta ja pienestä tyttärestä huolen pitää, vaikka isä tänne jäisikin. Mutta tuota, selvittiin nippa nappa rantaa ja kaveri, joka oli mua silloin huomattavasti hoikempi ja tämmöinen oikein langanlaiha kaveri, niin se oli jo hypotermian partaalla siinä loppumetreillä ja sitten hiuksista vedin sen siihen rantaan. Ja tuota, meidän onneksi siinä sattui rannassa sitten olemaan kuopiolainen yliopiston lääkäri ulkoiluttamassa semmoista pientä fifi-koiraa ja kaveri tajusi välittömästi, että hei, nyt on tosi kyseessä ja se vei meidät sitten yliopistolliseen sairaalaan lämpölampuja ja avaruuslakanoiden alla sitten lämmiteltiin ja tuota, päästiin itse asiassa samana iltana jo takaisin, mutta lääkäri, hoitava lääkäri sitten siinä sanoi, että pojat, jos te ette olisi ollut hyvässä kunnossa tai jos teillä ei olisi pelastusliivejä ollut päällä, niin pohjaan olisitte menneet. Et tuota, se oli hyvin pysäyttävä kokemus kaksivitoselle kaverille. No tuota, kun ajattelee, että tämmöinen tosi voimakas ja siinä kerkee monta kertaa miettiä ja kerkee varmaan rukoilla ja kerkee tehdä asioita, niin minkälaisen jäljen se jätti sun sisimpään tai yleensäkin suhtautumisen elämään? Muuttuko arvot yhtään tai asiat? No kyllä on muuttunut ja edelleenkin joka aamu kun silmänsä avaa, niin elämä ei ole enää itsestäänselvyys ollut tuon tapahtuman jälkeen, vaan niin kuin semmoinen carpe diem, tartu hetkeen tai elä hetkessä, niin on kyllä tämän elämän lahjan merkityksen tämän tapahtuman jälkeen kyllä hyvin vahvasti ymmärtänyt ja pyrkinyt nimenomaan elämään tästä lähtökohdasta käsin, että elämä on lahja, joka on annettu elettäväksi ja nauttia jokaisesta elämänpäivästä ja elämän hetkestä. Sä oot ollut tuota, kun läksit silloin Kuopiossa siihen nuorisotyöhön, niin sä oot ollut nuorisotyössä vuosia, niin miltä näyttää susta tämän päivän nuoret? Sä oot tänä päivänä pastorina seurakunnassa, mutta sä tiedät tuon nuorten elämän sykkeen, niin millainen on sun näkökulma, että millainen on tämä nuorten maailma tänä päivänä? No perus olemukseltaan nuori on mun mielestä ihan samanlainen. Eli niitä samoja elämän kysymyksiä risteilee pään sisällä tai on risteilemättä. Mutta tuota, kyllähän niin kun, tavallaan tämä nuorisokulttuurin pirstaloituminen tänä päivänä, jos ihan katsoo tätä päivää ja vertaa ehkä niitä omia nuoruuden aikoja, niin on ehkä semmoinen selkeä ero, mutta tuota, hyvin paljon samankaltaisuutta. Tuota, sä oot pastorina nyt ja tavallaan kun ajattelee tätä nuorten maailmaa ja muuta, niin sä sait olla mukana tällaisessa mahdollisuusmuutokseen missiossa ja taisit olla pastoritoimikunnan varapuheenjohtaja, että olit siinä ihan johtoryhmässä, kyllä. Niin minkälainen kokemus se oli ja mitä jäi siitä sulle erikoisesti niin kuin mieleen, että tultiin näinkin massiivisesti pääkaupunkiseudulla esille? Mahdollisuusmuutokseen oli henkilökohtaisesti niin äärimmäisen hieno tilanne verkottoitua ja verkostoitua tuota, tässä pääkaupunkiseudulla
muihin seurakuntiin ja seurakuntien työntekijöihin. Ja hienoa mun mielestä oli, että me kerrankin oltiin yhdessä isossa rintamassa yhden asian, hyvän asian innoittamana, ikään kuin saman lipun alla puhaltamassa samaan torveen. Ja huikeeta on ollut nähdä se, että mediamissio on tavoittanut nimenomaan tavallisia ihmisiä ja murtautunut tavallaan niihin olohuoneisiin ja koteihin. Ja ollaan päästy siinä mielessä niin kuin tavoittaa ihmisiä siellä, missä he ovat. Sä oot Vantaan vapaaseurakunnan pastori, niin miten teillä näkyy omassa seurakunnassa, minkälaista se sai aikaan niin kuin seurakunnan piirissä ja mitä te teitte? No meidän seurakunnan oikeastaan toiminnassa se näkyy, meillä oli muutamia tällaisia erikoistapahtumia, jossa oli näitä henkilökohtaisia todistuspuheenvuoron tai näitä todistuskertomuksen antajia. Ja sitten oltiin ihan maalaismarkkinoilla vahvasti esillä Vantaalla lokakuun alkupuolella. Ja oikeastaan se suurin myönteinen ja positiivinen asia mun mielestä oli se, että me oma seurakuntaväki aktivoitu. Eli oltiin mukana näissä kirjakuririhommissa ja puhelinpäivystyksissä. Ja myös sitten se, että luotiin henkilökohtaisia kontakteja siinä seurakuntalaiset omassa tavallaan viitekehyksessään ja olivat niin kuin evankeliumin asialle. Tämä oli mun mielestä se suurin juttu, suurin mahdollisuus myös ihan seurakunnalle aktivoitua ja olla sanoman kanssa esillä. No vielä sellainen asia, kun savolaispoika tulee tänne pääkaupunkiseudulle, niin miten sä oot päässyt tähän rytmiin? Täällä on aika erilainen rytmi ja mitkä on sun unelmat ja haaveet tavallaan niin kuin hengellisen työn tekijänä tässä tehtävässä ja näillä selkosilla? No, savolaiset on varmaan perusluonteelta aika sopeutuvaisia ja yllättävän hyvin tänne ollaan perheenä sopeuduttu. Täällä on kohta jo 12 vuotta vierähtänyt. Toki siinä alkuvaiheessa oli ajatus, että no käydään katsomassa ja josko sitä sitten maitojunalla takaisin palataan, mutta tänne ollaan jääty ja hyvin viihdytty. Ja jos ajattelen tämmöistä unelmaa, niin kyllä mä unelmoin siitä, että evankeliumi voisi tavoittaa mahdollisimman monia ja ihmiset vois löytää sellaisen yhteyden Jumalan kanssa Jeesuksessa Kristuksessa ja löytää sellaisen perusturvan ja levon omaan sisimpäänsä. Ja niin seurakuntana kuin itsekin pastorina, niin haluan tämän eteen kyllä kaikkeni tehdä ja toimia evankeliumin hyväksi. Mä en tiedä, onko sulla, monilta ihmisiltä kysytään aina joitakin tällaisia elämän mottoja tai muita, niin onko sulla joku sellainen motto, jota sä pidät elämässä niin kuin ohjenuorana tai joku raamatun paikka, joka ohjaa sun elämää? Tuleeko äkkiä mieleen? No yksi raamatun paikka, mikä on ollut semmoinen itselleni semmoinen voimaannuttava oikeastaan ihan sieltä alkuvuosista lähtien, on Timoteus-kirjassa. Paavali kirjoittaa, että Jeesus Kristus on varsinkin uskovien vapahtaja. Ja mulle se on ollut niin kuin semmoinen jae, johon on myös pastorinakin saa joka päivä tarttua kiinni, että hei, jes, vaikka virheitä teen ja mokailen, niin mulla on vapahtaja, jonka puoleen voin kääntyä ja kokea sitä armon alla elämistä joka päivä. Ja ehkä tämmöinen motto voisi olla, liittyy ihan lapsuuden ajan, tämmöinen lempinimi oli Korkki, väännös korolaisesta. Niin joskus on käyttänyt tällaista mottoa, kun korkki kelluu. Tapahtupa elämässä mitä tahansa, niin oikeastaan se Jumalan armon varassa mä voin kellua. Ja vesi nyt näin kuvainnollisesti kannattaa. Pää on aina pinnalla. Pää on aina pinnalla. Näihin sanoihin on hyvä päätellä. Kiitos Ari Korolainen ja oikein hyvää ja mielenkiintoista seikkailujatkoa tässä hyvässä työssä, jota teet. Ja teille myöskin haluaisin sanoa siellä TVD:n ääressä, että on olemassa ihmeellinen suunnitelma, joka kantaa erilaisten elämäntilanteiden keskellä ja antaa elämä opettaa ja noissa päivissä olevat tapahtumat ankkuroikoon meidän sydämiä yhä syvemmin Jeesukseen Kristukseen.